Moi ja tervetuloa kuuntelemaan Helmin ensimmäistä podcastia. Mun nimi on Johanna ja mä toimin vastaavana toiminnanohjaajana täällä Mielenterveysyhdistys Helmissä. Ollaan Helmin tiloissa tässä Mäkelän kadulla huoneessa nimeltä Studio. Tää toimii musahuoneena täällä meidän matalan kynnyksen tiloissa. Mulla on tänään vieraana täällä Iida-Liia Tunturipuro. Tervetuloa. Kiitos, ihana olla täällä. Kiitos kun olet. Sä olet Iida-Liia tuttu esimerkiksi tämän vuoden The Voice of Finlandista. Kyllä. Ja sun uusi kappale käsittelee mielenterveyttä tosi koskettavalla tavalla. Ja me tullaan puhumaan tänään tästä sun uudesta biisistä, mutta myöskin mielenterveydestä ihan noin niin kuin yleisesti ja vähän niin kuin sun ajatuksista siihen aiheeseen liittyen. Mutta ennen kuin mennään pidemmälle, niin kerro vähän itsestäsi, että miksi sä oot täällä tänään ja sitä rataa. No tässä mä ehkä haluan mennä tuosta joitain vuosia taaksepäin ja jakaa silleen semmoisen muiston, mikä mulla on ollut, mistä itse asiassa kaikki on lähtenyt. Mä oon muusikon tytär, kyllä, meillä on aina soinut musiikki kotona, mutta sitten meillä oli yläasteella semmoinen tehtävänanto, että kaikkien piti kirjoittaa laulu. Ja mä jotenkin rakastuin laulujen tekemiseen ja sitten siinä nuoruuden vuosina niin mä huomasinkin, että se oli mulle semmoinen jonkunlainen tapa purkaa mun ajatuksia ja vähän ehkä terapiaa, purkaa mun tunteita ja siitä tuli mun semmoinen niin kuin ilmaisun keino. Ja mä oon siitä asti kirjoittanut kappaleita ja kunnes pari vuotta sitten mulla tuli semmoinen, että ai että alkaa olla pöytälaatikossa niin kuin tosi paljon lauluja, että pitäisikö näitä julkaista. Ja sitten mä rohkaistuin. Ja sillä tiellä ollaan ja nyt ollaan julkaisemassa mun 4. singleä, joka on tää En jaksaisi olla enää surullinen. Okei. Eli 4. single, eli sulla on sitten kuitenkin siellä jo jonkun verran tehtynä näitä. No kerro nyt tästä 4. Mistä tää nimenomaan, tää kappale sai alkunsa ja mikä tämän kappaleen nimi on? Tämän kappaleen nimi on siis En jaksa olla enää surullinen. Ja se kertoo oikeastaan just siitä tunteesta, kun sä et enää jaksa sitä surua tai sitä ikään kuin vähän niin kuin, mä oon kirjoittanut tämän kevään kynnyksellä ja mulla jotenkin valo on niin kuin symbolisoinut jotenkin semmoista iloa ja toivoa ja silleen pitkän synkän talven jälkeen tuleekin valoa, niin silleen niin kuin, siitä fiiliksestä, kun sulla on tiedätkö, ollut vähän matalapainetta, matalaliitoa ja sitten sulla tulee semmoinen sisuuntuma, että mä en jaksa tätä enää, koska siinäkin tulee vähän niin kuin mittari täyteen jossain kohtaa, mä en jaksa enää. Ja se laulu alkaakin silleen, että mä puen päälle valkoisen paidan, kuulen, että se piristää mieltä. Eli just, että sit mä rupean tekemään niitä pieniä tekoja, että mä niinku pääsisin siitä pimeästä pois. Niin se on ehkä se sen ydin. Joo, okei. No sä kerrot tästä sun kokemuksesta siitä, niin kuin, sit ehkä pimeästä talviajasta ja siitä, että se on niin kuin inspiroinut sua tekemään tämän, mutta onko jotain muuta kokemusta, sit, mikä on niin kuin vaikuttanut ehkä vielä jotain tiettyä, jotain tilannetta tai kokemusta, mikä on sit vaikuttanut, että sä oot lähtenyt tekemään tämän kappaleen? Joo, lauluthan saa monesti inspiraationsa omasta elämästä, kirjoittajan omasta elämästä tai sitten ympärillä olevien elämästä. Ja tää on ehkä silleen niin kuin, vähän niin kuin saanut vaikutteita monesta. Mulla oli on sellainen ystävä, jolla on ollut ehkä vähän vaikea vuosia, oli kaikkea, oli terveydellisiä ongelmia ja menetyksiä ja paljon surua ja jotenkin sitten niin kuin tämmöisestä tilanteesta tavallaan siihen, että voi että kun pääsisi siihen niin kuin takaisin siihen iloon tai jotenkin, että se suru ei olisi niin valtavan vahva enää ja on omassakin elämässä ollut semmoisia ajanjaksoja, jossa on oikeasti niin kuin mennyt tosi syvälle. Totta kai meillä on kaikilla niitä tunteita, että ne menee, niin kuin, että eihän me kaikki olla iloisia todellakaan aina. Mutta sitten jotenkin on ollut myös niitä hetkiä, jolloin niin kuin on tehnyt oikeasti mieli luovuttaa. Ja mä muistan sen hetken kyllä itselläkin, että mä mietin niin kuin tosi rajujakin ajatuksia. Sitten mä tajusin, että mä en oikeastaan halua miettiä, että mä oon oikeastaan aika väsynyt tähän kokonaisvaltaiseen suruun ja kokonaisvaltaiseen semmoiseen painavaan fiilikseen. Niin jotenkin, että miten siitä pääsisi just eteenpäin, niin siihen tää laulu on niinku tullut. Okei. Okay. No täällä oikeastaan mä ajattelin
mulla on täällä, mä oon vähän laittanut näitä kysymyksiä tänne etukäteen. Ja mulla olikin täällä sellainen kysymys, että onko joku tietty ihminen, mutta sä ehkä vähän vastasit tuossa. Sä kerroit, että sulla on ystävä, joka mutta mä muokkaan mun kysymystä. Ja ei missään nimessä tarvitse kertoa, jos on liian henkilökohtaista, niin sitten ei tarvitse kertoa niin, mutta että tietääkö tämä ihminen, että tämä kappale on tehty hänestä? Mä en usko, että hän tietää. Ja tässä on myös, tätä kappaletta on yhdessä kirjoitettu muutaman muunkin kanssa. Mä uskon, että tässä on itse asiassa aika monen ihmisen ystävissä, ja mistä lauletaan myös, mutta aina välillä tekee mieli kyllä kertoa sille inspiraation lähteelle. Ja voi olla, että jossain kohtaa sitten niin kuin sanon ja soitan tämän kappaleen hänelle. Joo. No sit mä kysyisin tämmöisen, että jos puhutaan tai mietitään mielenterveyttä ihan sanana tai teemana, niin mitä se sulle niin henkilökohtaisesti merkitsee? Mitä ajatuksia? Se on tosi tärkeä. Ja oikeasti musta joku sanoi ihanasti, että meille annetaan kaikille yksi ihminen syntyessä, kenestä meidän pitää pitää huoli. Ja se on me itse. Ja sitten siihen liittyy meidän fyysinen ja totta kai mielenterveys. Ja kaikista se olisi semmoinen aarre, jota meidän täytyisi oikeasti rakastaa. Meidän ei tarvitse tyytyä siihen, että no tää on vaan mun kohtalo. Että koska kukaan muu ei. Että olisi ihanaa, että me löydettäisiin sitä rakkautta, joka meitä itteemme kohtaa. Koska me eletään itsemme kanssa. Ei meillä ole ketään muuta ihmistä annettu tähän kuin me itse. Niin sen takia mielenterveyskin, niin mä uskon, että se vaikuttaa niin paljon siihen omaan jaksamiseen ja kaikkeen. Että se on kyllä semmoinen, että sitä kannattaa rakastaa. Kauheita, kun mä rupesin oikein tuossa alussa sanoit, että meille on annettu yksin. Mä miettii, että kuka ihminen. Mutta joo, tietenkin. Meille on annettu meidät itsemme, kyllä. Niin. Se oli hienosti ja se on se tärkein tehtävä meidän loppujen lopuksi. Oikeasti se tärkein. Niin, kyllä. Että sä voisit hyvin, koska sitten eihän sä voi rakastaa esimerkiksi ketään muutakaan, ellei sä itse voi hyvin. Niin, ja siis näähän on just näitä kliseitä, mitä aina. Mutta se on totta. Niin. Siis se on just näin, niin kuin sä sanot. Se oli hyvin sanottu. Ja se ei ole itsekästä. Ei todellakaan. Ei todellakaan. No mennään takaisin tähän sun kappaleeseen sen verran, että no nyt kun me tiedetään, että sä oot saanut inspiraatioa sun ystävästä ja sit vielä sä puhut mielenterveydestä, että se on sulle tärkeää ja sä ymmärrät sen merkityksen, että mikä se on meille kokonaisuudessa. Niin mitä tunteita tämä kappale sussa, että se on varmaan ollut sulle hyvin henkilökohtaista, että sä kirjoitat sitä sun ystävästä, niin mitä tunteita sä oot joutunut käymään läpi sitten? Ja totta kai käyn itse niitä tunteita läpi, koska kyllä jos on ollut pidempi stressaava kausi tai surun kausi, mullakin on ollut useampi vuosi siellä, että musta tuntuu, että mä menetin tosi paljon mun rakkaita yhtäkkiä. Ja ihan koko ajan. Ja tuntuu jotenkin, että mä en jaksa tätä enää. Joo. Ja sitten, että kyllä niitä käy läpi. Ja onneksi saa käydäkin. Ja onneksi saa olla joskus surullinen. Että ehkä tärkeintä on jotenkin sit kuitenkin se, että mä en jämähdä siihen myöskään. Koska toisaalta elämäkään ei tunnu sinällään miltä, jos kaikki on koko ajan jossain ääripäässä tai jotain. Että kaikki tunteethan kuuluu elämään, mutta jotenkin kyllä tämä on ollut tämä kappale mullekin nyt tässä keväällä, että mä laitan sen valkoisen paidan, koska se piristäisi mun mieltä. Niin tavallaan, että semmosia, että vähän muistuttamassa itsellekin, että hei, pidä itsestä huolta. Että se on ihan ok, että jos sä tykkäät, että jos mansikat aamupalalla tekee susta iloisen tai jotenkin antaa sulle onnen, niin tee se. Laita se valkoinen paita, jos se jotenkin auttaa sua ja jotenkin ne on niitä pieniä juttuja oikeasti. Joo. No, onko sun elämässä, onko sulla ollut sitten semmoisia hetkiä, että sä oot kerrotkin, että sulla on ollut niitä vaikeita hetkiä, niin ootko hakenut apua tai tarvinnut apua tai ootko hakenut apua? No, oon hakenut apua ja mulle tavallaan kaikissa elämän asioissa
puhuminen on jotenkin tosi tärkeää. Mun täytyy päästä puhumaan niistä asioista. Toki varmaan tämä biisien kirjoittaminen on myös semmoista omaa puhetta. Tai sitten mä joskus vaan kirjoitan niin päiväkirjamaisesti tekstejä ja sitten mä mietin, että oho, mistä nämä tuli? Se on tosi puhistavaa, se on tosi, niin kuin, se auttaa selkeästi menemään niistä tunteista eteenpäin. Ja sen takia mä niin kuin jotenkin olen huomannut sen ystävien tärkeyden. Tai on se sisko tai joku muu, mutta se, että joku kuuntelee ja että osaisi itse olla niissä tilanteissa, kun vähänkään aistii, että hei, tarvitset sä, niin kuin, että joku kuuntelee. Koska ei mun tarvitse välttämättä osaa sanoa sulle mitään oikeita sanoja, kunhan mä oon läsnä ja mä kuuntelen. Kyllä. Ja niissä hetkissä jotenkin, kun on sit vaikeeta, niin ei me kaivata sitä, että no tee näin tai tee noin, vaan se, että joku vaan on läsnä ja kuuntelee. Ja sanoo, että no on ihan ok noi tunteet. Niin kuin, mut me ollaan tässä, me mennään tästä eteenpäin. Ja silleen se on kyllä tosi tärkeää. Sä vähän vastasit tähän ehkä mun seuraavaankin jo. Mä oon koko ajan vähän edellä. Näköjään! Mutta ei se mitään, ei se mitään. Mutta mä kysyn tän, että koetko tuen pyytämisen, avun pyytämisen, ootko kokenut tai koetko, että se voi olla niin kuin vaikeeta tai oot sä kokenut sen vaikeaksi? Joo, ei se välttämättä aina joka tilanteessa ole. Ihminen käy läpi kaiken maailman, mikä on siis tosi tyhmää, että me mietitään, niin kuin, että mitä ihmiset ajattelee. Se on ehkä se jotenkin hassuin, tai että mitä nyt joku, tai jos on kuullut, että joku on puhunut vaikka negatiiviseen sävyyn, niin ne vaikuttaa meihin ja ne tietysti sit osaltaan saattaa korottaa sitä kynnystä. Mutta oikeasti mennään nyt siihen takaisin, että meillä on se yksi ihminen ja me pitäisi rakastaa itseämme kyllä silleen, että niinku ja myös se, että me ei tarvitse selvitä yksin. Koska ei ihmiset ole luotu olemaan täällä yksin. Meidät on luotu olemaan silleen, ihmisten kanssa tekemisissä. Ja se parantaa. Ja sitten se, että kun sä uskallat sanoa vaikka edes sille ystävälle tai äidille tai jollekin sisarukselle tai sitten niinku ammattiauttajalle, että nyt musta tuntuu, että mä tarviin jotain. Niin se olisi ihanaa, että ihmisille löytyisi se uskallus myös siinäkin tavallaan tuoda ne omat tarpeet. Nyt mä tunnistan, että mä en ehkä pärjää yksin. Ja se on ihan ok. Ja se on tosi kannustettavaa sanoa, koska ei meidän tarvitse pärjätä yksin. Ja mä luulen, että me ollaan samaa mieltä siitä, että meillä jokaisella jossain vaiheessa elämää tulee se hetki, että tarvii. En tunne yhtään ihmistä, joka ei jossain vaiheessa olisi toista ihmistä tarvinnut jollain tavalla. Niinpä. No, mitä nyt sitten, jos joku kuulija, joka meitä nyt kuuntelee ja kattelee, niin jos heistä joku käynyt on vaikea hetki tai elämänvaihe, niin onko sulla jotain, mitä sä haluaisit sanoa? Onko sulla jotain terveisiä tai mitä sä sanoisit ihmiselle, joka esimerkiksi epäröi nyt tällä hetkellä pyytää sitä apua? No, mitä mä haluaisin sanoa? Mä haluan sanoa, että sä oot rakastettu. Ja ihmisiä kiinnostaa sun hyvinvointi. Ja sä voit kokeilla, tietysti mä oon tämmönen luovuuden puolesta puhuja. Sä voit yrittää purkaa niitä sun ajatuksia myös niin kuin, on se sitten kirjoittaen paperille tai maalaten tai jotain muuta. Se voi auttaa, mutta oo rohkea oikeasti kertomaan sun ystävälle tai ammattiauttajalle tai sun sukulaiselle, että mä tarviin nyt sua. Musta tuntuu, että ihmiset haluaa kuulla sen. Me halutaan myös tuntea, että meitä tarvitaan. Kyllä. Niin sen takia on ihanaa, että uskaltaa sanoa, että hei, mä tarviin sua tänään. Kyllä. Ehit se kuunnella 5 minuuttia tai jotain. Kyllä. Ja se pitäisi niinku normalisoida, että pystyy sanomaan, että oot sä mun korvat tänään. Joo. Mä en nyt tänään jaksa, mä tarviin sua. Kyllä. Joo. Onko sulla jotain muuta vielä, mitä sä haluaisit sanoa Helmin kuulijoille, noin niin kuin yleisesti? No aika paljon tuli varmaan tässä sanottuukin, mutta musta ne on niinku, mun mielestä tällä hetkellä jotenkin mulla sellaisia ihan 2 semmoista tärkeää on se, että me välitettäisiin itsestämme ja omasta hyvinvoinnista, koska silloin me pystytään myös välittämään myös muista, kun meillä on omat voimavarat kunnossa. Ja sitten se, että oikeasti me tarvitaan toisiimme. Jokainen tarvii ihmistä tai ihmisiä monikassa ympärilleen. Ja niin kuin,
olla rohkeita, pyytää apua, antaa apua. Ei meidän tarvii olla mitään huippuammattilaisia niin kuin jossain terapiajutuissa tai näissä, vaan se, että meillä on kaikilla korvat ja me voidaan hetki istua alhas. Ottaa vaikka kuppi kahvia ja kerro, mitä sulle kuuluu. Niin, just näin. Eli ehkä sille kysy joltain sun ystävältä, että mitä sulle kuuluu. Ja nyt ei saa sanoa, että ihan hyvä, Niin, totta. vaan mitä oikeasti kuuluu. Kyllä, joo. Toi oli hyvä lisäys tuohon. No hei. Kiitos tosi paljon, Iida-Liia, että olit täällä Helmissä ensimmäisenä podcast-vieraana ikinä. Ihanaa. Toivottavasti tästä saadaan uusi tämmönen aluevaltaus tänne Helmiin, että ruvetaan tekemään näitä podcasteja ja oli ihana saada sut tänne. Kiitos kutsusta ja ihana oli olla. Kiitos. Ja sitten tähän loppuun mä haluan sanoa, että jos tämä haastattelu herätti sinussa jotain tunteita, esimerkiksi vähän niitä surullisia, niin muista, että sä et ole yksin. Apua on saatavilla ja esimerkiksi me täällä Helmissä ihan vaan odotetaan, että milloin sä tulet käymään. Lisätietoja meidän toiminnasta sä löydät esimerkiksi täältä meidän verkkosivuilta. Nähdään. Nyt lähdetään kuuntelemaan Iida-Liian uutta biisiä. Moikka! Puen päälle valkoisen paidan, kuulin, että se piristää mieltä. On jäänyt ihan liikaakin näihin ajatuksiin mustiin. Kadun aurinkoisemman laidan valitsen, koska tiedän menneisyyden varjot vieläkin koittaa kiskoa mua syvyyksiin. En jaksa olla enää surullinen. Välillä mietin, miksi on koko ajan surullinen. Kaikilla muilla on suunnitelmat suuret, pihapuihin vaihtuu lehdet uudet. Sano, että tunne ei ole lopullinen. En jaksais olla enää surullinen. Ikkunoista näen valoja huoneita, täynnä naurua ja toivoa. Ne saa sen näyttää niin helpolta. Voi kun mäkin voisin osoittaa, jättää painon pois mun harteilta. Löytää jostakin voimaa, kutsu ympärille ystäviä ja tanssi huolille hyvästi. En jaksa olla